haluaa tässä vaiheessa. Tervetuloa. Kiitos. Ja sä saat seistä siinä. Ja oot ihan paikoillas. Mä ihan tarkoituksella menen tänne vähän kauemmas tähän hätään. Ja minkä ikäinen koira sulla on? Onko muita koiria kotona? Ei ole. Onko tän aikana ollutkaan? Ei ole ollut, mutta sitten on paljon tuttavakuntia. Tämä on siis mun ystävän koira. Okay. Ei ole oma. Ja mä oon hänen puolestaan. Täällä on siis rinkkunarkkia. Joo, mutta samassa näin laumassa ei kuitenkaan ole. Ei että, ole. Että tää niinku normaalissa ei ole. Joo, eli tavallaan se, että niinku tää on ainoana koirana siellä, missä tää asuu. Kyllä. Sillä on, okei. Okay. Ja no tiedätkö sä tän taustat kuinka hyvin? Aika hyvin. Joo. Okei, okay. Jos tota, onks tää sellainen, että vahtiiko tää sitä omaa kotia? Ja jos joku tulee sinne, niin pitääkö se laittaa pois? Vai pitääkö se vaan ääntä ja sitten tasaantuu? Vai? Haikkuu ja sitten kun sanotaan, että tuu sisälle, niin koira. Omistajat hyväksyy, niin kyllä hänkin hyväksyy. Kyllä. Joo. Ja tota, onko tää ollut pennusta niillä? On. Ja tota, onko ne mitään puhunut, että olisi ollut koskaan mitään sellaista, että olisi pelästänyt jotain ihmisten aiheuttamaa tai mitään ikäviä sattunut? Ei ole kukaan rollaattorilla mummot ajanut varpaille tai mitään? Ei mitään sellaista ole. Joo. Ei. Ja onko terveenä ollut? On. Ei ole kyllä mitään. Ei ole tarvinnut niin, että ei ole pumpulista tarvinnut pitää missään ei vaiheessa eikä näin. Ja tota, onko tää ampumista kuullut? On, on. Joo, onko niistä ollut murheita? Ei. Ei oo ollut. Ja et jotakin kuminaa, mitä on kuulunut niin kuin kauempaa, jotakin sikillä ampumista ja tällaista, niin siihen on mennyt joka kerta. Okei, okay, joo. Niin esimerkiksi äsken sen ampumisen aikaan, kun me käveltiin tosta, niin ei nyt. Toki se katsoi. Joo, ei, joo, mutta ei mitään epäterveitä reaktioita. Ei. Hyvä. Ja mitäs tän kanssa touhuillaan? Veren jälkeen on tehty ja jälkeen semmoista niinku harrastushelpotusta, että ei mitään hirveen tavoitteen. Okei, mutta kuitenkin puuhasteltu. Puuhasteltu, joo. Ja sitten henkki löytyy niinku alkeita tavallaan. Hyvä, että on sellaisia nenänkäyttöharrasteita, kun ne on aina koirille mieleisiä. Ja tota, onko tämän kanssa leikit vetoleikkejä? On. Hyvä, koska teillä on niitä. Ja onko jotain sellaista, mitä sä haluaisit kertoa tosta, että mikä voisi olla hyvä tietää? Ei mulla kyllä tullut. Et sulle ei annettu mitään että tota, sitä ja tätä on tapahtunut joskus tai tota, jotain, että ei annettu mitään ohjeita sulle? Että, ei. Sen mä tiedän, että aika ponteva poika se on. Joo. Niin. Senhän kuuluu. Niin. Nuori koira parhaassa iässä. Mikä sun kaverin kutsuma nimi? Horsta. Horsta? Me on täällä lähtenyt testiin. Joo. Onpa hienoa. Onko ällöhajuiset Hans? Onko kaikkia muitakin käynyt? Niin. Joo. Hyvä. Onpa hieno mies. Hieno mies. Sitten saa koittaa kyllä paikoilla. Hans, mitä tuli? Hans. Muita on tämmönen järkikin. Sun vai mun? Onko Horsta sun vai mun? Onko se sun vai mun? No, joo. Varastatko sitä taksia? No, ota vaan. No joo. No joo, jäädä täällä Horsta. Ja sinne apuohjaajalle, kun mammalle varaa mammalle vie. Kuu, katsa, voi vielä. Väärää purkkua. Otetaan joku pehmeämpi. Tästä tulee muuta. Niin, tulee sullekin. Ton saa heittää. Oho, kimpoile. Heittää harakoille. Se on jo sen verran pureskeja tuolla.
suussa. Onko toisten suussa ollut? Onko? Olisiko isompi pari? No joo, hyvä nappa. Hyvä konsta. Hyvä konsta. Konstaapeli. Konsta konstaapeli. Joo, hyvä. Hyvä. No niin. Se sinne ja otetaan isompi levy tää. Tosiaan itse katot vaan mitä lähestyvää kelkkaa koko ajan. Katsotte yhdessä sen, että mitä se on syönyt. Voi hyvä hassu. Mitä siellä löytyy? Onko siinä taas? Kato tuolta, että onko siellä Anne Roleksi siellä? Joo, joo. Täällä on jotain jännä. Oho, herkkuja on tyypillä. Kysyä sä pystyt täällä ei. Joo. Hyvä, ja silittele vaan kaverilla. Se on ollut hirveä. Koira on ollut hirveä. Joo, hyvä. Sitten käytte kurkkaamassa, ettei olla pesää tuolla, eli kävelet tuohon ton penkkiryhmän kohdalle ja sieltä käännyt takaisin ja tuut sillä lailla, että koira jää kelkan ja sinun väliin, niin tuutte takaisin. Hyvä, siitä tänne päin. Se saa tänne tullessaan sitten väistää tai maistaa, kuinka haluaa. Thank you.
säädyppä siihen. Haittaa se vähän, ota vaan niinku ilman sun tukea, fyysistä tukea, niin on mukava. Lähdepä käveleen, teet pieni lenkki tosta, tai tuu uudestaan oikeastaan tähän samalle, sama lenkki teet. Tuu täältä vaikka kävele tosta, täältä ja kierrät sitten, tuu sitä tietä uudestaan. Ja anna ihan pitkä talusi ja kävelette vaan. Hyvä. Sitten saat löysätä kaulapantaa ja pitää kaveria hyvänä ja kohta tulee kavereitten kanssa.